vastaan, mutta heikot syötöt, 2-1 Ilveksellä, Hintz polkee takatolpalle, syöttö on hyvä ja maali on upea, tämä syöttö Hassi, sen käyttää Ilves hyväksi, ja Roope Hintz iskee uransa ensimmäisen liigamaalin, mihin paikkaan, ajassa 2-16 kolmatta erää pelattuna, ja siihen Roope Hintzelle uran avausliigamaali. Ja kolmas tehopiste tähän kauteen 10. Teemu Rautiainen. Rautiainen, joka on noissa syöttöpisteissä kunnostautunut tällä kaudella. Roope Hintz laukaus! Ja hoijaa, miten nyt sitten Karhunen vetelee kanssa jonkinnäköisiä omia päiväuniaa sitten siellä maalilla, koska tämä Roope Hintzin laukaus, se menee tasan tarkkaan Karhusen piikkiin. En tiedä, onko se tuo tsekkimallinen takapiiska, mikä hämää sitten Karhusta vai mistä se tulee, mutta aivan armottomasti tämä on kärppämaalivahdin maali, ei kahta sanaa. Veistola kaukaloon ja nyt sitten kiekko. Tulee Laaksolle ja sitten takatolpalle syöttää, Ilves tulee tasoihin 2-2, reilut 4 minuuttia on tätä kolmatta erää jäljellä ja komea vastahyökkäys, vierasjoukkue pistää pelin tasoihin. Liikkuu hyvin, se on myös todella hyvä paineistamaan vastustajia. Mustonen ja siellä on 2-0. Mustonen alustaa ja Roope Hintz ohjaa maalin edustalta. Ei ole 7 minuuttia vielä tätä peliä pelattu, kun Ilves-liput Hakametsän perjantai-illassa liehuvat tällä hetkellä ylvääseen tahtiin. Ilves menee 2-0 johtoon. Voitto. Salilahti. Kääntö maalille ja Roope Hintz on paikalla! Tämän ottelun avausmaali tulee, kun 7 sekuntia on ensimmäistä erää pelaamatta. Ja näin se pelataan. Hyvä aloitusvoitto kiekkomaalille ja Roope Hintz päättää myöskin 11 ottelun maalittoman putkensa ja avaa pellit. Ilves johtaa 1-0.